Korpi Forest tässä, tervehdys. Hei, tänään ei luonnossa tai metsässä, tänään täällä kotisohvalla herra Mison kanssa. Noin, Miso ottaa chillisti tässä mun kanssa. Ja mä oon täällä näin postittamassa meidän Proof of Conceptin asiakkaille kortisolinäytteitä. Eli tuossa viime viikolla taitikin postata tuommoinen kuvaus, jossa me oltiin niinku Enefitin kanssa, ja tänään lähtee Metsähallitukselle yhteistyössä Inmiin kanssa kortisolinäytteet kotiin, jossa ne niinku ottaa tämän näytteen ja palauttaa sitten meille kirjekuoressa. Tämmöistä tänään täällä Korpi Forestin officella, home officella kotona ja med Miso. Oikein hyvää ja tauollista torstaita sulle. Kiitos, moi.